Tervetuloa viihtymään Villanuttuun. Villanuttu sijaitsee Savonlinnan maaseudulla erämaan kainalossa. Koe 17 puulajin kaunis pihaympäristö. Villanuttu on suosittu juhla, koulutus, tapahtuma ja pitopaikka. Kannattaa tehdä varaukset ajoissa. Varaukset ja tiedustelu Pehtoorilta. 044 571 5890 tai villanuttu@verkkosaari.net tai netissä www.verkkosaari.net/nutu/villanuttu. Hostellissa siistit majoitustilat 80 hengelle. Korkeatasoinen vierashuoneisto. Myös hääsviitti. Juhlasali 150 hengen juhliin, laadukkaalla tekniikalla varustettuna. Hyvää ruokaa ja riittävästi. Laajat piha-alueet eri harrasten mahdollisuuksiin. Muun muassa futis, beachvolley, luontopolut. Näkö- ja seikkailutorni ryhmäseikkailuun. Finnish Original Saunat, isot suomalaiset saunat kylpypaljulla varustettuna. Tervetuloa viihtymään Villanuttuun.